valmistautukaa haipojat taistelu. Joo, yksin täällä näin svampilla nyt. Voi, mitenkäs sun päiväs on mennyt? Ihan hyvin, käytiin kattoon, siellä on semmonen jättimäinen pääkallo ja sit selkeä siihen sanoo, että Burn the Remains ja niin poispäin. Ja mä ihan silleen. Okei. Okay. Mut mitäs mä tuon sinne? Tuoks mä ne luita sinne vai mitä mä tuon? Vai mitä ne boneja? Onks ideoita? Tänne spawnas Straugr eli tuossa on kaksi spawneria niinku siinä sirkelissä. Vai missä sirkelissä? Tuolla se sirkelissä. Ai saatana. Vittu koistamina. Nyt on käytettävä potti. Käytä vaan. Sitä varmasti on tehty. Vitit maunas uuselt elite. En saa noita yksin. Mitä et saa yksin? Näet kaikki. Vittu sieltä tulee tavallinen. Se kuoli toi oma elite. Missä sitä helvetin? Ah fuck, mä en tuonut niitä helvetin tota luita. No joo, kai sieltä luitelle. Voi helvetti. Ai. Kun mennään tuolla. Au. Missä sitä on? Saatana. Mitä helvetti? Aa, te taistelette näiden kanssa, joo joo. Tätä tuli taas elitte. Jep. Joo, tuhat kanssa spamneri ensin. No, mulla on ongelma, kun mies tuhottuu niitä juurikaan. Noin. Juu, arvet. Missä se pääkallo oli? Katsotaan, mitä sinne pitää polttaa, niin me voidaan valmistautua ja katsotaan vähän areenaa läpi. Mut kun mä menisin tätä, että on tälleen puoliksi vettä täällä, niin täällä on vaikea liikkua. Ja sit pitää muun muassa uida niin kuin tässä kohtaa täällä. No mun pitää tankata kyllä ruokaa, mulla ei joo, kuista sama, ainoa ruokaa. Pitää hakea siis käydä korjaamassa mun asioita ja Boiling Death. Joo, ja se on Burn the Remains. Mut onkohan se noita tota Skull Trofeja? Missä lukee pörttejä? Noi täällä. Joku Cook the Remains. Tää on Bone Mass, niin oiskohan se kumminkin Skeletonin liittyvä? No, voi olla. Mä löysin juustopaikan. Juustoa, paikkaa, juustoa. Mihin se hyppäs? Ylös. Mä oon tän silmässä, tai että hän enääkin pääsee piiloon tänne näin. Pitsä niinku tästä nyt se ylös vai? Joo joo, joo. Pääs päämään taas spaceen, sä pääsit sivillä. Juusto, paikka, juusto. Mä oon tämmönen sniper toweri täällä ja kaikki aina ottaa potsot. Piu! Nyt sun emessä laitan näin. Ei vittu. Mä kokeilen, miten sä sanoo tuolla kasilla. Ei, trailit ja noi loot ei toimi. Ei toiminut. Mulla on Skeleton Trophy, mä kokeilen sitä. No. Nothing happens. Mä veikkaan, että se on näitä vanhoja luita. Mitä nyt poneva? En mä alkaa keksinää mulla. No hei, käydään spacella hakemassa tavarat, kimpsut ja kampsut ja taistellaan. Onpas hauskaa lallallaa. Noniin, valmistautumaan hei, äijät kaikki, valmis. Vai taas toi vitu yks dandelion, mistä vitusta noita tulee oikeesti, mitä helvettiä? Mä tein töppi sulle makkaraa vähän mukaan. Makkaraa, mä metsästän. Tossa on topille 9 makkaraa. Ei ne lähtee lentoon! Noniin, ne lähtee lentoon. Sait sä ne makkarat? Sano mulle Töppi, että sä sait makkarat. Töppi ei sanonut, että sä sais makkarat. Ei vittu, lähtikö se oikeesti taivaaseen? Miksi sä heität niitä, kun meillä on miljoona chestiä, mihin niitä vois laittaa? Älä kysy, mä vaikeet. Mikä kattoiks se pois ja reissataan se valmis? Miten sä näin, kuva ruoka? Hei Töppi, missä se on se poison reissataan se? On vaan ensis using this chest. Ei oo. Ei ollu sinisiä arpusia tai noita oksia ja... Koska minusta tuntuu, että tää tulee tekemään ihan perkeleesti poisonia. Se voi olla kyllä kans. Miks tuolla on lankku?
Töppi. Tossa. Minä. Au. Onks meillä turnippeja yhtään vielä? Ei, ja se sato on melkein valmis, mutta ei ihan. Joo, ei. Ja se, että jos te otatte niitä turnippeja, niin älkää kuluttako kaikkia, koska muuten tulee taas CD-ongelma. Miksi täältä on yksi hävinnyt? Kuka on käynyt viemässä yhden turnipin? Minä just sen täällä käyn ihmettelen. Mä ajattelin tehdä niitä stew-ohjelmia. Älä nyt niitä, kun mulla on systeemi tässä näin, niin... Nyt siellä... Pilaat mun systeemi. Tää on valmiitainen turnipi. No ei just valmistuu tässä näin. Jankis poinkis poinkis. Ilmestyy silmissä siihen, niin... Saadaan kohta vähän soppaa, niin päästään sitten taistelemaan. Tarvisin yhden turnipin vielä, niin mä saisin Töpin kanssa sopat. Tää on yksi sieltä, sitten kun se ilmestyy. Come on! Kasta jo! 5R happy. Be happy. Viimeiset resting bonukset ja sit mennään vai? Kyllä. Sun ei nyt tule jotain säätää vielä vähän aikaa. Vaikka mulla on vähän huonosti nuo makkarat just se ja kaikki. En optimoinut syömistä täydellisesti. Mulla on niinku... pieni regeneraushomma. Katsos, jos vähän istahtais, se pitäis vissiin rekanaa nopeampaa. Joo, jos toi tuli esamus. Plopi. Kauheeta. Sit vaan, let's go. Ani joo, mutta hei. Taas tosta topaa. Ja linsi. Vittu! Nonri. Ai sä sait pois ne. Kokeillaanko? Kokeillaan vissi. Okei, okay, let's go. Mä vedän stamina potionin ja... Juu, mekki tässä kehois. Se oli viteli bouni. Taakse. As is moving. Wow. No joo, ihan vitu varmasti pois. Seitsemän. Lopi. Tää tarvitaan se saatana. Se poisonresistanssi se vois olla aika kova jo. Mhm. Miten toi on muka bone mass? Toi on vittu slime mass. Paljon sulla tulee ylhäältä lopi sun niskaan sulle. Tai blobeja. Noin niinku tarkemmin, mutta... Tulee ihan perkeleesti. Joo. Töppi! Ei helvetti! En mene! Siis tää ei etene, jos me tehdään vaan 6 damakeesi. Me tehdään ihan vitu liian vähän damakea. No joo, mä tein 13. Jopa. Et sun kannattaa kautta taakse välillä. Aha, onks se täältä se aalla? Vittu, mä tehdään vähän damakea. Joo, ei me kyllä ihan hei. Vittu, polpi. Aamak. Vittu. Tämä ei etene. Ei niin. Tuo damage ihan helvetistä. Käytä healing potionit jos. Käytä. Ei voi sulle käyttää. Joo, ehkä tactical retreat. Tota... Mulla on 20. No niin, mulla on saatan ripat. 5. Ota hiipariippu. Mulla on jo menossa. Ei pysty ottaa useampia. Mäkin otan ihan saatanasti. Mitäs me tän kanssa tehdään? En tiiä. Mä sanoisin, että tactical retreat on aika hyvä vaihtoehto. Mitä ei ole mun kamat? Jep. Joo, tää on kyllä vähän... Mä en oleks hirveen monta kertaa pois, niin vielä saanut. Me tarvitaan se poison resistance, se potion siis niin pahasti. Joo, tähän se voisi olla oikeastaan hyvä. Voisi mennä melkein melettämään tässä vaiheessa. On draugereita ja kaikkea. Ootsä tunne vielä jossain tässä? Oon me täällä. Se katteli ja ootan kun HP yrittää sillä tautua. Kun näitä lopea on miljoona tässä. Mulla on breitti vielä kaikille perässä. Terve. Hyvin sä vedät. Voi helvetti. En viettekö pois sen sieltä missä mihin takia? Sori. Onko se regenaa hipari vai minkä takia se ei ole menettänyt yhtään? Joo, se regenaa. Okei. Sitten kun Töppi saa tavarassa, tehdäänkö se taktilaa retreat siinä vaiheessa? Yes.
Ai vitun, mistä tää freittikin tää tulee? En tiedä. Au. Hui. Sä saat pitää varat. Joo, sain. Tactical Retail, let's go. Vittuu tästä kelahallista pois. Sehän tulee tänne saada. Vittuu tästä kelahallista! Sehän meni hyvin. Joo, mutta tehdään ihan liian vähän damagea siihen. Jep. Aijaa. Mut se oli Vitered Bone. Joo, Vitered Bone. Saatiin sen verran selvitä sen. Mut se oli about se, mihin me päästiin tässä ulos. Jep. Niin, ja saatiin Mikotar äsken kicked. Missä sun torni on? Siellä on vähän kylmä siellä ylhäällä. Kylmä? Aa, joo. Tähän tulee lunta. Oho, sori. Kuulosti taas hyvältä. Joo, ei tää oikein kestä tää puu. Tää vaan hajoi, vittu mä lähden tää tuolta. Tää hajoi tää torni. Saatana, ei ihmisä hajoi. Vittu kun tää ajoi niin hitaasti. Sun ei täällä aika paljon turnempi siiden, jos sä haluut. Mä käyn viettää arkkuun ja karot siiden. No älä nyt vie mun homma. Siinä on tietty, me tarviin tietyn määrän turnipseja siihen, että me saan siiden. Sehän vois itseasiassa kyllä ihan tehdä sen viljelijän arkun siihen ihan viereen. Se on siellä sisällä. Älä tuo nyt sitä tänne. Siinä on sulla viljelyarkku. Sä laitot sen. Merkeä blokkaat niinku meidän viljelystä. Pidä se nyt siellä sisällä se varkkus vaan. Miksi se vaan tossa vieressä? Se on helppo käsitellä sitten. No jos ei, niin ei sitten. Tehdään sitten siihen. Ei sitten. Väkkää kelpa. Ai ei sitten. Kittämät. Nyt just myönnyin siihen, niin ei. Sitten lähtee pois. Kittämät. Tuo torni on vieläkin tuolla. Se on sillä, I will stand forever. Oi, oliks kauppaa vielä portalia auki? On kaikkia portalia. Mikä hakee vähän tisteleä meille jo. Mutta semmoista. Tässä on trolli heti saatana oveessa ottelemme. Tää paska. Töppi! Tää on sun järjintäs. Eikä oo. Eipä. Ei oo. Se on kiltisti odottanut sen koko sana. Mikä se reikä oikeastaan? Miten sä nyt kiroat siellä? Ei jätetä torolle ja portin. Kyllä ne nyt jätetään, kun ne alkaa vituttaa. Kiva tulla saatana portalle sisään nuijanaamaan. Mitäs se tuttu nimi? Mikä? Töppi. Eikä tässä nyt mitään ylireagointia ole tässä. Mutta pistä tuli elää. Puu elää. Onks oikeesti paljon? Miks toi yks Grey, kun Pierri tulee tosta noin portista läpi? Se tuli muurin läpi. Joo kai, tää vois olla sellainen hyvä välipiste. No, katellaan. Huomenna tänään sitten. Joo. Hyvä, kun siellä sekoitat tota niinku ilmassa. Tullu vieläkin tuolla taivaalla jäljellä on. Näköjään. Tuolla hyvin torni jäädä. Miten ne ei vieläkään niinku hajonnu? En tiiä. Voiko se olla, että se on justissa niinku periaatteessa se... Au.